päivä 1997 ja minulla on haastateltavana täällä Teppo Hauta-aho. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Aloitetaan ihan tuollaisista perustiedoista, että missä ja milloin olet syntynyt ja onko perhetaustalla jotain vaikutusta sun musiikkiin ollut? Mä oon syntynyt 41 toukokuussa. Ja missähän mä oon syntynyt? Niin Hesassa mä oon syntynyt, mutta asuttiin jossain Janakkalassa. Mä en tiedä miksi. Mm. Miksi nyt piti tulla Hesaan telakalle, ehkä jotain ongelmia, mä en tiedä. Mut musiikista himassa, niin faija oli pelimäni niin huuliharppu. Se soitti vielä. Tässä oli ihan taskussa tuolla se, kuinka pirun vanha, aika vanhaksi eli. Ja huulihakkukin taskus ihan loppuun asti, oikein ilmaa tullut. Mutta ei meillä muista, tai nyt oikeastaan mun yksi vanhempi broidi täyttää muuten huomenna 70, se on oikeastaan meidän perheen musikaalisuudessa sanottu, että Kinuri ja Maniska. Joo. Niin mä sanoisin, että se on meidän porukan musikaalisen. Mä en tiedä, jos sanottu, että oppia itseäni kyllä loppujen lopuksi. No, miten sä sitten itse... Kummasta kattoo aina. Miten sä itse innostuit sitten musiikista? Joo, tää nyt on kuule, toi on ihan paronin syytä tää kivana juttu. Tää. Joo. Tää juttu, että se paroni oli naapurin poika. Naapurin poika asui tien toisella puolella, niin paronihan oli soittanut pikkuvasta asti viulua ja sitten se alkoi tuossa murkussa. Murkkujässä, niin soittaa sitten muutakin fonia ja tollasia. Joo. Pojat kaivas jotain bändiä siinä. Siinä oli nyt naapurin kavereita muitakin, tai jotka kylässä oli. Sitten mä kuulin vaan, niin se aina sanoo paroni vaan, että kun mä olin niin urheilija ja riskipuntinnostaja, että mulle sopisi kontrabassa. Tarpeeksi iso soitin. Joo, että onks se nyt. Ja sitten se vaan. Sitten vaan mulle hankittiin, tai siellä yksi semmoinen, se oli Korsossa, asuttiin siihen aikaan, niin siellä yksi basisti, semmoinen tanssi, mikä se mahtoi olla kaveri, niin joka vähän niin kuin juoppo, niin myi passunsa pois sitten. Ja. Se oli kyllä aika halpa, joku, mitä se mahtoi, oli se kallista siihen aikaan, mutta silti se hinta oli joku 300 vai 400. Joo, sitten sä sait oman passun. Joo, se oli sitten mikä makka varmaan joku aika kauhea. Olisi mukava nähdä nyt näin myöhemmin meinaan. Se oli joskus 59. Näin 40 vuoden takaa, mikä se oli. Niin sitten vaan ihan tietämättä mistä mitä. Ainut siinä koulun mukana tuli joku ihmeellinen pari sivua jotain ruotsalaista kirjaa. Ihmeellinen kirja passakoulu, sääli, että mä senkin jo huonossa, se oli joku ihmeellinen. Siinä oli muutama joku, olisiko siinä ollut kuva tai jotain, en mä tiedä. Ihan täysin tyhjästi sitä kumminkin alkoi sieltä jotain yrittämään. Ja sitten jossain vaiheessa mulle osui käteen Bob Hackardin passakoulu. Niin sit passosta kai piti luopua aika piankin jotenkin, joku siitä ei tullut mitään. Se oli aika surkea, että sitä oli vähän jumputeltu jotain koulukeikkoja vai mitähän se oli niin vika vuotta, mä olin koulussa. Oliks mä just opettajan, en mä oikein tarkkaan, mutta kumminkin parantanut mieleen. Että jotain tämmösiä ihmeisiä bändejä, mutta kumminkin soitettiin niinku tavallaan jatsiakin. Jatsiakin mukamassa, joo, koska se oli niin olevinaan. Ja mitä sitten siihen aikaan? Sillähän oli vähän niin kuin tommoset... Oliko se nyt rockia vai mitä tämä nyt mahtoi olla? Ja melkein semmoista popmusaakin oli olemassa siihen aikaan, joo. Joo. Niin musatausta sen verran kyllä, että mä niin kuin siellä työviksellä niin kuin tavallaan levyissä väliaikasoitteena sitä aika paljon siihen aikaan siinäkin. Näki niitä soittajia ja näki, miten passoa pidetään kiinni. sillä lailla sitten siellä tuli käyty kysymässä, että miten jotakin, niin joku siellä
jossain, mistä niin kyllä siellä ihan kävi, mitä muistui mieleen, joku Lindin kaitsa kyllä päässä muistiin. Ja sitten oli Hiekkarissa joku työväopisto, mutta siellä on opettaja ollut koskaan paikalla. Vaari Ahja siihen aikaan oli myöskin niin jatskaveri, niin mä olin niin kuin tavallaan hänen oppilas, mutta ikänä meitä avattu silloin, että sitten 30 vuotta tai 25 vuotta myöhemmin Vaari oli taas mun oppilaani jossain kurssilta. Jyväskylässä meni niin päin, sitten mä olin paikalla. Joo. Et se meni silleen. No niin, eli se alku oli vähän semmoista. Alku hankaa yleensä. Niin. No, sitten alku kuitenkin tulee enemmän sitten soittoa vai? Niin, siinä itse opiskelit ja paroni meni tuonne Sibelius-akatemiaan. Soittaa huilua. Soittaa huilua ja mä en vielä sisään oikeastaan. En mä sano, että mä olisin tuntenut luottajakaan. Sitten kumminkin sitten raasutaan ja sitten soitettiin. Mä yritin kahta jotain tämmöisiä triosonaatteja. Yritettiin kahta kahdestaan vaan, että mä yritin jotain kähmiä niitä passustemmoja. Ja sitten syntyi naapurin poika. Ja sitten mitä hemmettiin. Sitten mä olin jo ostanut vähän paremman passunkin, sitten tommosen ihan Rubnerin jotenkin jostain syystä. Olin nimittäin sinun niin kuin sähkömies tavallaan, että sähköhommissa. Niin, että sä olit päivätyössä. Pari veliä on niin kuin semmosia, mä niitten kanssa. Ne sitten toinen oli aina vähän niin kuin jäsäkeskommia. Mä olin niin kuin ihan duuniskin vähän aikaa jossain vaiheessa, ennen kuin se sitten lopahti. Tai sitten tietysti viikonloppukeikolla ja sitten sähköinen. En mä oikein tarkkaan muista miten pitkään, mutta sitten se ehkä muutaman vuoden. Mutta kumma, kun mä sitten, olisiko se 1962 oikeasti, niin kun ajattelin, että hetkinen, pitäisikö mennä kokeilemaan sinne akatemiaan, niin sinnehän sitä sitten lähti pääsykokeisiin. Paroninkin oli jo ollut siellä ehkä pari vuotta tai toista vuotta, että hetken pitäisikö nyt yrittää, mutta joo sinne vain. Enhän mä tietenkään päässyt, kun siellä oli kokeissa kaikkia solfia ja tämmöisiä juttuja, mistä mulla oli jo avustuskaan, mitä se tarkoittaa. Sitten oli vielä joku ihmeinen tahtila ja 6-8 asema muista, että mitä se tarkoittaa, kun ei ollut nähdä joku puolinoottia tai neljäsosia täydessä. Että se oli ihan pois, että ei helvetissä. Mutta kyllä nyt Reksit ja Raatilaiset, mähän pääsin sitten seuraavan vuoden päästä uudestaan, kun mä menin konsikseen ensi vuodeksi Orvo Hylelle sitten ja se aloittamaan niin kuin passoa. Ihan oikein opiskelemaan. Niin, että kansankonservatoria nimenomaan, kun siellä ollut. Ja sitten mä pääsin sitten seuraavana vuonna kyllä, mutta ne sanoi, ne oli vaan Reksit sitten, kun mä soitin aikanaan tuon diplomin tai kolmoskurssin, niin muistelin sitä, että kun mä olin pienenä mennyt ekan kerran sinne ja kaivannut taskusta sen soittokappaleen, mitä semmoisena ryppynä oli nuottina ja pinattu takataskusta, että se oli Finlandian nuotti. Siinä oli siinä Bob Hackardin koulussa jostain syystä jotain tällaisia biisejä kanssa. Tämä on niin kuin jatskaveri se Bob Hackard. Siellä oli niin kuin ihan tämmöistä vähän yhden Simandelin koulun sukuista systeemin loppujen lopuksi huomasin jälkeenpäin vasta. Niin sieltä mä olin. Mutta en mä siitä nuoteista, kun mä soitin niinku sen tietenkin korvakuulolla, mä nyt ymmärtän, mä ajattelin, että siellä pitää olla nuotti esillä. On hienomman näköistä. Sitä nauratti vaan se, semmoinen lyppyisen paperi, piti kaivaa sieltä. Finlandiassa, mä muistin, mikä sävällä, ja se oli sillä ihan siinä alhaalla, sillä meni. Mut kumminkin, niin se olisi kuulemma kelvannut taas se soitto sinänsä. Ei mistään muusta tiedä mitään, ei ne voi ottaa tietenkään opiskelua, se ei tunne nuotteja. Et se oli semmoista. Semmosta se alku vähän. No niin, mutta sitten opit nuotit. No sitten me jo Hylen kanssa painettiin kovaa ja sitten sillä lailla vuosi tai silleen siellä, että seuraavana vuonna sitten kylässä pääsin taloon ja sitten pari vuotta meni, niin sitten mä istuin kaupunginorkesterissa. Se meni vähän niin kuin tavallaan vähän liian nopeasti tai jotenkin, en mä tiedä miksi mä. Mutta ei silloin siihen kai tarvinnut osaa soittaa, kun se oli niinku taso oli niin paljon surkempi verrattuna nykyisin. Ennut soittaa. Et
silleen kävi tää alku sitten Teatteriakatemia. No kauanko sä sitten kaupunginorkesterissa soitit? No siellä mä soitin 65-72 taisi olla jotain. Joo. Siinä tuli vähän tällaista mit puhumista. No Panula lähti, niin mä olin vähän solidaarinen ja siinä oli tämmöistä. Siellä oli vähän kränää. Ja mä sain sitten ekan taiteilija-apurahan, niin mä ajattelin, että mä pääsin lähden tästä kanssa nyt. Että mä jaksin sitä meininkiä katsella, mikä siellä oli. Mä sillä pari vuotta pärjäsin silmässä, kun otin iisisti. Sä kysyt tässä vaikuttajia, niin sit jatsiahan sit kumminkin mä oon soittanut koko ajan tavallaan. Niin Paronin kanssa on ollut kaiken maailman bändejä siellä meillä. Ja Korson sitä paitsi Suomen vanhin rekisteröity jatsiyhdistyskin perustettiin vuonna 62. Korson? Jatsiklubi 62, joka vieläkin tavallaan sitten on lopetettu ikään. Et siellähän sitä sitten oli kerran viikossa niin jamea ja aina välillä kävi Hesasta jotain oikeita soittajia siellä jopa mukana. Ja Reiskalainen muun muassa oli siellä aika paljon. Joo. Siihen aikaan pikkupoikana ja kävi siellä sitten Emperi Hunter joskus ja Rahassonin Nakke tuli sinne näin vierailee ja tai muut kavereet. Meillä oli kumminkin semmoinen kiinteä sakki, koska 6 tai 7 äijää. Kaikki soittivat sitten jotain myös. Niin, oli rumpalia, oli assit ja ei ollut, mutta esimerkiksi Peltosen Juhanikin semmoinen kirjailija. Joo. Niin oli oikeastaan aika makea rumpali. Ajattelin vähän tuohon niin kuin modernimpaan suuntaan. Joo. Joka oli mulla mukana. Ne oli tosiaan aika ahkera klubi siellä Työväentalolla loppujen lopuksi ajatellen sitä aikaa. Sitten sen päälle aina mentiin Perämoon kapakkoon. Oli juttu jo, tämmöinen ihme traditio sitten tuli. Joo. Ja monta vuotta meni ja sitten me käytiin vierailulla jopa Hesassakin kerran jossakin, tai lähdettiin niinku retkille ja joo, muistan tuo Sillankorva ravintola mentiin ja sitten siellä oli siihen aikaan aina soittiin vähän jatkaa kuka mitäkin alkuillasta. Joo. Ja sielläkin sitten pyydettiin, että saako tulla jammaamaan, kun bändi lähti pausille. Siellä oli siihen aikaan luonnostakin tavallaan, että sai mennä. Oli aika shokki, mä en muista mikä bändi. Siellä oli Passo ei ollut edes vireessä, se oli ihan löysällä kielellä, että se oli laulaja Pasi. Se oli aika hyvä kokemus yhtäkkiä, että se niinku Passo ei kuullut, se vaan piti sitä pystyssä, kun hän oli laulaja. Semmoisia täällä ollaan vähän useampikin ihan. Joo. Ettei se häirinnyt tätä. Joo, semmoisia jätkiä. Ja sitten Old Houses silloin tälle jälkeen tietysti sen muutaman ajan, mikä se oli. Niin, ennen kuin se lopetti. Niin, ennen kaupunginorkesteria, niin olin mä sitten tavallaan ihan oikeassa jazzbändissäkin tuo Wilkin Sextetti. Joo. Wilkin Sextetti siihen aikaan, että se oli niin kuin silleen oikeampi jazzbändi, että se soitti vaan jatsia. Ja oli keikkaa. No. En tiedä, oliko keikkaa, mutta kai niitä oli tehty ihan yksi levykin ja miten varmaan on semmoinen vielä Sextetin levy. Siinä oli Öyry ja Öyry vainaa ja sitten toinenkin vainaa tämä jäsenet nimi oli tenori saksofoni, sitten Vilkki, Jussi ja Eero Ene ja sitten Pete Tirkkosen, Pete oli rumpali. Joo, se alkoi silloin, kun se varoin mut rahas niin kuin Hesaa sieltä 63 lähtien. Joo. Tai kun nyt alkoi opiskeleekin täällä, niin silloin tanssibändissä silti Tikan pois oltiin jo. Soitettiin. Tikan poissa on hirveästi ollut jatsereita. Joo. Jatsereita Julius Heikkilää, puhaltajista Backlundin Kaitsun Pöyryä, Varon ja kukaan vielä, kun siellä niinku keikalla sitten oli noin siihen aikaan kaikki soittavaa Jaskaa sitten, vaikka itse oli rumpari, että se oli sitten. Koivun keikat oli just semmosia, että eka tunti Jaskaa.
sitten taas. Ja vikatuntikin melkein välillä. Niin. Joo, että se, tätä, että se pyöri aika paljon jämipiirre sitten, että ensin sitten tuli varsinaisesti ensimmäinen tämmöinen niinku taiteellinen jatsipäin, niin että sitten on niinku, kehän siinä oli vähän niinku tää mingus, oli vieläkin tämmöinen vaikuttaja. Joo, ja mullakin se kyllä oli siellä silleen ihan ensimmäisiä vaikuttajia, ja silloin kun mä en vielä oikeastaan nuottejakaan tuntenut tai siellä soittiin, niin Paroni tuli. Paroni oli Hesassa kuullut just, ja sitten soitti jotain Minguksen levyä. Et kyllä teille voisi tänne joskus nauhoituksiin tuoda semmoisia ehkä Suomen ensimmäisiä avant-garde-nauhoituksia. Rumpalla ei ollut. Meidän olo, jossakin olohuoneessa tehty nauha, missä rumpali soittaa vaan puhelinluettelua viisipyörällä, kun ei ollut sieltä satsia. Mutta siellä oli jotain tämmöisiä pieniä jameja. Onhan niitä monenlaisia muitakin nauhoituksia, no ne on sitten kuuluu kai muuhun juttuun. Mm. Et se on ollut siellä semmoinen, niin voisi sanoa tavallaan esikuva. Meikäläisillekin, mutta jopa sitten täällä koko bändille, niin olihan meillä ihan Minguksen bändiä, biisejäkin soitettiin. Mm. Sitten se tippui kvartetiksi välillä, että siinä oli vaan foni ja kitara passatunut. Tämä Aake Lindruussa, se oli tämä kaveri, joka on kasvu aina ihmisestä. Joo. Joka pöydän löysi kuolina silloin. Mm. Sun kämppäkaverina. Sitten sen jälkeen, mitähän sen jälkeen mahti tulla, pöydän kvartetti sitten, muuttui pöydän kvartetti sitten sen jälkeen, siis tällaisena niinku esiintyvänä. Niin, siis mä tarkoitan nyt siis taiteellisena jatsbändinä, että se niinku soitti vaan jatsi. Joo. Joka soitti vaan jatskeikko. Pöydän bändi on aika pitkään. Mitähän pitkään se mahtoi olla? Pari vuotta, ellei vähän pöydän bändin väliin. Mä en oikein muista mitä, sitten oli Kalmiston Klangi, se oli tavallaan mun bändi semmoinen. Mm. Missäs vaiheessa tämä oli sitten, tämä Suoma-bändi? Se oli tuossa 60, 8, 9, 7, 10. Se loppui tuohikeikkaan siellä. Siellä Montreussa sitten annettiin bändillekin tuohikvartetti, ja sitten kun se tavallaan oli niinku tää Klang, siinä oli Sarmantoja kuten sitten bändi tai miten se nyt ottaa, ja sitten meidän levykin tuli Tuohiklangi eikä se ollutkaan Kalmiston Klangi, sitten otettiin tää Tuohin mukaan siihen, että me oltiin niinku päätty siellä kisassa. Se oli sellainen bändi, siinä oli 4 puhaltajaa ja Mikä Koskinen, Pöyry, Paroni ja Mirtsastan ja Vesala. Joo. Että kyllä se jotain sitten semmosia, sitä ennen, siis välillä oli jotain tämmösiä kokoelmajatsbändiäkin kokoelmajuttuja, että oli sillä, kun, mitä se sanotaan, mitä lukuussa sanotaan, 60 kun alkaa, se on 60 vai 70 lukua. Mm. Niin Hietasen Penan kanssa oli jotain niitä akateemisen jatsin systeemeille Dipolle silloin. Joo. Niin Hietasen kanssa kyllä oli myös se oli sekstetti ja mikä se muuten oli. Sielläkin on tehty levy samaten pöydän kvartetilla. Joo. Onko teillä varmaan niitä ATK-levyjä? Dipolle säännettiin. Niin Hietasen se sekstetti. Taisi olla ja välillä saatettiin vähän pienemmän sääntöä, semmoinen oli siinä välissä. Siinä oli sitten taas eri rum. Lirkkosen Pete nimittäin oli semmoinen, joka oli pitkään, mutta se soitettiin. Niin, ei voi unohtaa muuten Backlundin Big Bandi pyöri aika pitkään, E-klubin aikaa. Joo. Se oli 60, silloin, niin, tai sanotaan, 70-luvun, mutta 60 ja millainen se olisi. 5, 6, 7 silloin loppui polijami, polilla oli näitä viinapakkajamia, missä niitä oli lääkeksillä. Ja siihen aikaan, kun oli Klangi, niin oli juttu, me soittiin noissa Esossa oli jatsit, tai siinä uudessa ylioppilastalossa. Ja Tavastia oli siihen aikaan toiminnassa, ja sitten toi Esa Kasarmat
se paikka. Natsa, joo. Ne paikat on sille vähän niinku vaihtunut tota. Teillä oli kuitenkin lähinnä, että te oli täällä Stadissa ne keikat, ette menneet minnekään muualle. Joo, ei paljon kyllä ollut. No Klangilla kyllä jotain on geenireissuja ollut tuollessakin. Kuopioon ja Lappeen tuommoista. Sain muuallakin nyt hyvin vähän. Mm. Hyvin vähän loppujen lopuksi. Et pääasiallisesti täällä. Kyllä siellä Kuopiotuulla sitten oli asia varmaan kaikki muitakin, miten sitä muistaa nyt yhtäkkiä. Niin, oli mä. Se oli kyllä aika loppua, ehkä 69 jostain syystä Kalmista oli sellainen, silloin oli aina kun joku soittaja säveltäjä teki joku ohjelma, mikä oli Kultiksella konsertti jossakin. Oli kyllä jostain syystä olla semmoinen. Piti säveltää pari biisiä, oli meille Big Bandille ja silloin ei ollut vielä Lumoa. Mm. Sitten jotain soitettiin Triivaajat sielu siinä, se oli joku tämmöinen, mikähän se sarja on. Nekin oli Heikki Tuula. Mutta sitten oli aina niitä lämmittelybändejä, kun oli vieraita. Ulkomaisia vieraita. Niin. Niin, siellä oli siihen aikaan oli suomalainen lämmittelijäbändi. Se oli aika musta tosi makea juttu, nykyisinhän ei semmoista ole. Mm. Eikä ole kyllä niitä konserttejakaan, mutta että. Niin, eikä kyllä. Joo, mutta silloin kun oli konserttia, niin tosiaan soittaa pöydät. Kvartilla vai millä me soittiin muassa ja silloin kun Jarretti pamahti tänne, mikä se olikaan, tämä Charles Lloydin kvartetti, ja sen soittiin kvartettiin, muutin lämmittelypänille. Mitä se kvartetti opetti oli joskus. Siellä, se oli tosi kiva juttu, että oli. En mä muista miten se tuli, tuliko se jollakin taistelulla tai se oli, mutta semmoinen vaan oli kumminkin. Mm. Ei niin pojat otti sitten kotimaista. Joo. Tuli sitten esiintymistilaisuuksia kotimaisillekin. No joo, soittaa pari biisiä tosiaan. Se oli ihan tosi varmaan kiva juttu. Mm. Niin, eli sä teit kuitenkin tätä keikkailuukin koko ajan, vaikka sä siellä kaupunginorkesterissa soitit. Joo, niin se oli. Niinhän se oli jotenkin semmoinen oikeastaan, en mä tiedä miten ihmiset sitä, kun monesti esimerkiksi ne Eson ja vanhan jamit oli torstaina ja meillä on kaupungista oli konsertti, kun mä aina frakki päällä olin keikalla silloin duunista suoraan, että Jaa. Monet varmaan vähän ihmettelivät, mutta sitten siihen tottu pikkuhiljaa. Teikö se on frakki päällä? Joo. Mutta ainakin Kalmiston Klangin keikkoja hirveän moni on ollut silleen, että muistan, että on rakkipäivässä luolassa. Klangihan oli semmoinen, niin kuin soitettiin niin kutsuttua friitä, eli vapaata improvisaatioa aika paljon. Joo. Ja musiikki oli sitten joskus ihan Dixielandiikin se tyyliltään, vaikka me soitettiin vapaasti ja käyttöön pitää biisejä. Mm. Pistettiin pöydyn säveltäjän nimiksi, se oli semmoinen Pekka Havila. Pekka niin oli Fritzeri. Sitten tuli jotain. Tämä oli sellainen. En tiedä, oliko se joku virstanpylväs sitten härmäläisessä. Mutta ei semmoisia bändiä sen jälkeen ei ollut niin isoa tämmöistä improvisaatiota. Mm. Tyhjästä soittavaa. Onhan meillä nyt tää trio ollut ja sitten no mitäs sit se lopesi tosiaan se kaupunkiorkesterin soittamiseen ja sä sanoit, että sä olet taiteilija-apurahani. Mitäs sä silloin sitten teit? Kyllä mä oon tässä koko ajan silti niin sit säveltänyt. Kun mä nuotit opin, niin se on mennyt siinä ohessa silleen niin kuin. Mutta en paljon jaskaa. Jotain biisejä on tullut tehty enimmäkseen ja sitten mä oon tehnyt komerimusa heiltään. Niin kutsuttua klassista vai mitä se nyt on? Niin. Miten se nyt ottaa? Mä en tiedä, kun mulla ei niitä silleen ole. Mä
onko mä nyt sit epämuodostu, mulla ei niin silleen ole eroa, että mun on aivan sama. Mä koko ajan niin elänyt molemmissa. Ei niinku, ei niinku sit väliin. Niin silloin 60-luvulla olihan tietysti noin, ennen kuin Pekkis tuli, niin mä olin tietysti vähän joka bändissä armantokiviä käytti ja oli ne Rasselin bändit muuten. Mä soitin ne Rasselin omata Jyväskyläikäisessä esimerkiksi. Joo. Ja sit siellä oli näitä jotain farmeleita ja niin tehtiin hänet Sarmannon levy, jota laulis sinne vuoteen jostakin Jyväskylän kesänä muun muassa. Ja en muista kuka siinä oli sitten joku vierailija. Mutta siellä sitä tottu, siellä Jyväskylän kesässä mä olin sekä kamarimusiikki ja tämmönen passonsoittokursseilla että jatskursseilla. Ja mä olin soittamassa oppilasnäytteissä soolobiisejä. Ja sit soittamassa kumminkin jatsia. Jatsia ja vielä teatterissa yöt. Mä oon vähän niinku, olisiko sanonut monipuolinen koko ikäni silleen. Niin, että ei pelkkää yhtä. Joo, kyllä toisaalta ei ole mut vähän tylsää. Tylsää olisikin, jos se olisi koko ajan samaa ruokaa. Näinhän se on. Musta on kiva se siinä mielessä. Siinä mielessä Kameleontti 3 kalmistusana sopii osalta aika hyvin. Pystyy vaihtamaan väriä aika pian. On niitä aika vikkeliä vauhtia ollut silleen, että on niinku so... Niin, siihen aikaan kun mä sain apurahan, niin mulla oli sitten jotain tämmöisiä solistikeikkoja orkesterin kanssa. Joo. Mut sit kumminkin, muistan yhden reissun, mä Ouluunkin lähdin kahden passon kanssa, että mulla oli siellä ensin jazzkeikka, sitten mä lähetin passan pois ja sitten mä olin orkesterin solistina parin päivän päästä. Ja sitten täällä vaan omaiset, mitä nykyinen joukko, niin ja oppilas, joukko oli vasta sitten, että mahtaako se passo sieltä tulla kotiin ja sitten niin mä lähetin se yksistään tuolla vaunun, ihan niin kuin vaunus vaan. Joo. Että tämmöisiä muunnoksia päiväaikaan, mutta on sellaisiakin ollut, että Pori Jatsista suoraan aamulla jatsfestivaaleilta, niin sitten Savonlinnan juna ja sitten illalla Forelli Quintetto kotona ja kumppaneiden kanssa. Niin kuin tällainen laidasta laittaa lännestä itään. Joo. Tällainenkin oli aika rankka matka. Mm. Ensin Valvo viikonloput siellä ja sitten... Että, mutta sehän on, meidän Karitan konserteissahan se on meillä ihan tapa, että se lähtee soittaa kaikki musiikilajit siellä. Joo. Et se on ihan se on tullut ihan luonnolliseksi, ettei siinä mitään. Ei ole kauheasti, ainahan se tietysti omat ongelmansa, mutta muuta se on ihan mutta et luonnollista. Se, niin, että se luonnistuu sitten hyvin. No niinhän ne väittää. Niin. Joo, missähän me oikein nyt ollaan. No. Kodin vaikutusta, täällä puhutaan semmoisesta tietysti sipantia hanttia niin kuin kaikessa siellä ajan. Että ei tykätty, kun poika pitäisi niin, soittamaan. Kun ajattelin, että eikö pitäisi mennä. Kyllähän sitten tietenkin myöhemmin, mutta sillä alussa totta kai se oli. Mä olen tietysti vähän ajatellut, miten se mahdollista. Tavallaan sen ymmärtää ilman muuta. Ei siinä. No mites muistat sen silloin niistä aukuajoista, millaisia keikkapalkkioita te saitte, että tuliko niillä toimeen? Ei mitään. Ei mitään. Lämmintä kättä. Ei kai sitä saa. En mä tiedä. Kai sieltä jotain tosiaan, ei niistä silleen voi oikeastaan puhua. Ei niistä voi puhua. Ja viinapalkalla soitettiin jatsit. Onkohan sekin tietysti. Semmoiset, jotka ei ole enempi viinaa, niin niille se oli parempi palkka. Niin. Mut monesti oli silleen, että muutama nimeltä mainitun soittaja joi ne viinat, vaikka ei soittanutkaan toisten. Ja soittajat soitti siellä, että ei viitti mainita nimiä, jotka keräs liksat. No kyllä vain näitä jo, mutta periaatteessa meni tälleen. Mutta en nyt niin hirveä perso ollut viinalle. Siinä mielessä mä oon vähän heikolla liksolla soitaa. Joo. Ei kestä viinaa enää kalmista.
Mä en tiedä, miten tässä nyt, onhan tässä nyt vielä niitä bändejä vaikka kuin hemmetistä, miten sitä pitäisi muistaa, jos sä haluat kukua niitä on ja soittajia. Mutta ei sitä voi silleen pikaisia hyttyjä sitten näin. Siinä on aika, niin on metsästä, niin se, niin, hetkinen tossa välissä, Kalmistoklangin ylä, siinä tuli kyllä joku pieni rako silleen vähäsen, mistä mä en kauheasti muista. Ehkä mä oon, niin siinä aikaa mä soitin hirveästi noita, ja aika paljon sävelissä noita solojuttuja 74 jälkeen. Saattoi olla silloin, oli vähän vähemmässä, mä en kauhean muista, mitä siinä nyt sitten tuli Mirtsän seksnetti ja Hietasen perän duo, kas duolla soitti aika monta vuotta. Ahaa. Siihen aikaan, kun oli se vanha klubi siellä Rovalla esimerkiksi siellä. Mut jotenkin on vähän peitos sitten. Mut sit siinä oli kumminkin jatsvaikutteisia tämmösiä, joku Ailun joku joku bändikin, niin se oli tavallaan jaskaa. Siinä vaan sellistin, että ne basistit oli sellistin. Sillä pyörittiin. Että onko se aika pinnas sitten? Ja nimenomaan tuo improvisaatiosysteemi, että niin on tämmöisiä kokeiluja, mutta sitten ihan tämmöistä huippuäjiä kuin Lefania. Me tehtiin 70 joskus hangin jälkeen. Niin on Sermilä, muuten tästä vähän sivuin. Sermilän kanssa on sitten taas soitettu kuitenkin. Tämä siinä väliin just tämmöistä niin kuin vähän kokeilu ja tämmöistä systeemiä. Mutta esimerkiksi Lefa ja Ertsi ja Eetu me tehtiin joskus semmoinen nauha kvartetilla, että niin kuin Lefa oli improvisannuskemi. Joo. Piano ja nokkahuilla ja semmoinen nauha on mulla semmoinenkin yleistä, en tiedä, olen ikänä soittanut. Ja sitten tehtiin yhdessä vaiheessa sellaista, että muun muassa Ralf Kotun ja Ilpo Mansnerussa me triolla myöskin soitettiin niin kuin improvisaatiota, sellaista niin kuin klassista musaa sen suuntaista. Ja siinä oli, mä muistan kuka tämmöisen sitten tuotti, että joltakin säveltäjältä kysyttiin, kenen biisejä nämä on, eikä ne heti niinku noterannut sitä, että se on improvisaatio. Mut siinä niinku, se oli sellaista improvisaatio kumminkin, että soittiin niinku jonkun säveltäjän tyyliin. Joo. Et se niinku, mut kumminkin tehtiin improvisoimisia pieniä kappaleita. Semmoinen tuore musa on niinku tossa. Se mies tullut niin kuin kiinnostavammaksi, että niin kuin jatsi, ja mä näin itseäni sillä lailla jatsariksi, kato, tässä mielessä, että mä soittaisin niin kuin hip-hopia ja tuommoista niin kuin muuta kuin joskus huvikseen, kun en mä, niin mitä sanois, se sitä ei tunne niin omaksi, eikä uskalla soittaa, kun ei osaa soittaa niin hyvistä kuin pitää. Siinä on se pirumoinen vaikeus, että kun niissä pitäisi sit pysyä siinä ja eikä niitä muista ja toisaalta jaksa, niin siinä on semmoinen hankala juttu, että se on. Mutta joskus on ihan kiva soittaa joku biisi tuolla ihan noin tuosta yhtäkkiä, mutta meillä ei niinku keikalle ei uskota lähteä, että pitäisi kauan reinaa. Ettei kehtaa vielä mennä sitten mihin. Kumminkin tullut erilainen tatsi tuohon omaan soittoon, kun kamarimusiikkia soittaa soolon, niin kuuntelee jokainen, että aihelletti, tämä on niinku, tuo on falski, tuo on matala, tuo on korkea. Koko ajan tällaista vielä sen lisäksi, että sä soittat väärin jääniä, niin sitä stressiä ei niinku, vaikka se nyt miksi et sä tuu soittaa, kyllä sä voit, että en mä oikein, että sitä on tullut sellainen, aina vaikeammaksi tulee tavallaan sit soittaa. Itse kritiikki on kova. Soitto niin, ettei niinku kehtaa, ja kun mä taas dokaan, että kännissä voisi lahjaa, jos niin väliä.
Enkä niissä soittaa. Ja sitten se väsyttää, että joo, mä olin niin humalassa. Siellä siinä mielessä tulla toi nykysysteemi, millä me soittaa vapaata improvisaatioita, että kun on mikä sillä hetkellä tuntuu, niin se on, niin kuin sit, se on jotenkin kiehtovaa ja jännittävää. Siinä syntyy niin kuin. Ja sitä yhtään tiedä, mihin se menee. Joku se menee ihan jokin puolelle. Se saattaa mennä melkein Mozartiksi välillä, se sitten saattaa tulla mitä vaan. Joo. Mutta kuitenkin sä tällä hetkellä enemmän sitten keskityt tähän kamarimusiikkipuoleen. En mä oikeastaan mihinkään keskity. Etkö? Ei, mä kyllä keskityn vaan, että mä taisin oppisin soittamaan. Mä kyllä koko ajan tavallaan harjoittelen ja yritän päästä eteenpäin soittajana. Mutta se on aina hitaampaa, ne itse asiassa. Minä vanhana meinaa enää mitään oppi, mutta jos joku äänen saa taas paremmin menee sen puoleen, se on. No, on semmoista, se on niinku, miten sanotaan? Miten sitä sanoisi? Se on niinku terapiaa, että voi niinku soittaa sitten mitä tahansa. Niin, tyhjistä ja pelkästään improvisoida, niin se on niinku terapiaa, sä voit purkaa sekin terapiaa. Joo. Eli siinä mielessä se. Mut se on myöskin työtäkin. Niin. Ollut toistaiseksi jo. Joo. Mites kun sä jossain vaiheessa tuossa mainitsit, että sulla oli tämä, minkä oppilaana sä olit aikaisemmin ollut työväenopistossa, niin oli sinun oppilaana sitten myöhemmin, niin eli sä oot tätä opetustakin tehnyt. No, oon mä sitä, että mä olin vähän aikaa siellä ekassa ajassa opettaja ainakin vuoden, mutta se liksa oli tosiaan niin pieni, enkä mä olin silloin jättänyt bändiä, mulla ei ollut mitään muuta duunia, ja se oli tosiaan, ja sitten oli siihen aikaan vielä semmoinen juttu, että sinne pääsi kuka vaan. Mulla oli muutama ihan karsee oppilas silleen. Mulla oli päivämilalla, kun tiesi, mitä tulee. Että niinku, semmoinen, joka ei niinku kuulu mitään. Siis toivoton. Niin, tavallaan toivoton. Joku oli laiska ja joku oli toivoton. Että oli hyvä käsi ja kaikki näin, mutta ei niinku yhtään tiedä, mistä ottaa painaa. Että mun oli sitten, mä kyllä sen lopetin, mutta opetin mä tuolla leireillä sitten, musiikkileireillä. Joo. Että Suolahdessa mä olin sitä aika pitkään, kunnes mä hankin sinne mun oman opettajan. Niin mä lähdin muutaman vuoden, ollut 67 eikä, lähdin tuonne Prahaan opiskelemaan ja aloitin basso-soitun ihan niin kuin alusta uudestaan, niin hyvin kielti sitten täysin. Joo. Ihan uusi elämä kokonaan siellä filharmonikko- ja solobasisti. Siihen mennessä ei osannut soittaa oikeastaan ollenkaan, mutta oli sitten bändissä näin, että ei mitään. Siinä silleen alkoi uusi elämä, että niin kuin työnteko ja harjoittaminen kokonaan toisenlainen systeemi. Ja kyllä se vaikutti tietysti jatsiinkin se, jatsoitossakin se varmasti siihen myöskin, että tuli tavallaan niin kuin sitäkin. En mä ole sitä ikään harjoitellut, mutta että tulee soitettua. Se mun mielestä mä en ikään kauheasti tykännyt, että niitä harjoitella, koska sitten sit menee se tuoreus, että se pitäisi niinku yrittää harjoitella jotain kuvioita mukaan jotenkin, niin se tuntui vähän, että mun mielestä väärältä, koska se on improvisaatio, joka pitää tehdä se silloin eikä opetella sitä. Joo. Se on niinku rehellistä. Kauanko sä siellä Prahassa sitten oli? Mä kävin siellä aika monena vuonna keväisin Aleksissa. Mä yhdistin sen alkukesää, niin muutenkin pääsit, kun kaupunki lopetti silloin aikaisin. Niin siellä oli ne Prahan kevät, että siellä oli sitten musaa se 3 viikkoa konsertteja joka päivä hirveästi ja sitten ja jatskerhot yöllä. Niin se oli se aika just, niin no eka vuosi ennen tankkeja ja sitten se taas meni pipariksi. Vähäksi aikaa, mutta kumminkin se on ollut aikama niin kuin musiikillisesti, että siellä oli aika paljon jatsiakin silti, vaikka kummarit hilluisia. Johon sieltä se kuuluisa Miroslav Vitos, semmoinen fasistikin ja Hilinbrat sieltä. Et siellä tuli käytyä sitten 3-4 vai 4 kertaa, 73 viimeistä kertaa.
Kuhmossa mä olin kalustona melkein 10 vuotta kuhmolaisesti ja niin kamarimusiikkiin. Joo. Ja siellä me tavattiin Karitan kanssa silleen varsinaisesti, tai meidän duo alkoi, olihan me sitä ennen. Ai niin joo, Karita on jazz-mielessä tavattiin, että me soittiin semmoisen yhden, mikähän se oli, en muista enää nimeä, joku amerikkalainen huija trumpetisti, me ihan levykin, Mark Levin tai joku tämmönen, niin levyllä. Siinä oli Karita, niin kuin kontaktit siellä. Se on muuten jazz, Karita ja jazz-levy, siitä pitäisi muuten. Sitä ei varmaan täällä ole. Siinä Karita laulaa niin kuin, siis sellainen niin kuin jazz-bändissä laulumelodioita. Tämmöisiä vähän niin kuin modernimpaa juttua. Että joo, nyt mä tiedän mitä siitä välistä puuttuu. Se oli tää Mark Levin, 74, ja sitten oli aika usein toi, soitin noita, esimerkiksi Mal Waldron kävi täällä. Pianisti, niin Reiska ja Baronin kanssa kvartetilla se Mal piti meitä niinku, olihan se ennen silloin jotain tämmösiä, mutta kumminkin tietysti hoiti enimmäkseen Pekkissä. Ja sitten alkoi soittaa jo Hääkäänkin ja... Mut jotain joo, Mal Waldron alkoi aika usein ja jotain juhlaviikkojen kasattuja jatsibändejä muistan kanssa, missä on ollut sillä tavalla Euroopasta. Ne on komppina täällä kotimaisia jotain. Joo. Mutta tosiaan ne ei ollut varmaan niin kauhean tämmösiä. Paitsi Waldron oli tavallaan aika makea koulu rytmisessä mielessä. Se sisälsi sekä tuommoista että vapaata improvisaatiota. Se onkin vanhan polven soittaja, mutta hän harrasti kaikenlaista kappaleissa. Billiin vanha säästäjä meinaa. Siinä nyt löytyy oikeastaan toi paikka, toi välikohta siellä 74 jälkeen. Joo, sieltä voi löytyä muutakin, mä muistan. Ei oikein muista, joo. No mitäs, oletko sä esiintynyt paljon ulkomailla? No vähän se. Niin meillä oli se, joo, se Suomi-Saksa-bändi oli, niin silloin oli näitä yhteistöitä näitä sakujen kanssa. Niissähän sitä sitten oli taas välillä jo semmosia yhdistelmiä. Mikäs tää nyt oli yksi kuorti? Siinä oli sakkeja, sakariukkoja, minä ja sitten oli asunisti ja rumpali Saksasta. Silloin me kiertettiin täällä ja Saksanmaalla ja tehtiin me joku levymatskukin, mikä meni Hi-Hatin konkurssiin. Esän mukana johonkin sitä meni ja sitä tuli. Se oli hajat, joka sen hajatteli sitten. Se oli silloin 74 tai 5. Sen jälkeen oli näitä jotain Hullu Moholo rumpali ja Irene Schweitzer, jos tässä oli, meillä oli bändi. Se oli hyvä. Jokavuotinen yhteys oli aina eri suomalaisille ja saksalaisten yhteistyö. Kunnes se loppui 80 jälkeen joskus. Sieltä johtaja muuttui ja ihmiset meni loppuun. Ja nyt siellä taas välissä saattaa olla, että ehkä tulee vähän. Meillähän oli toissa vuonna jo yksi Suomi-Saksa-bändi Tampereella. Mutta tämmöinen yhteistyö, se on musta tosi kiva, että se oli Goethe-instituutti, joka järjesti näitä. Niin, se pyöri kaikki näitä. Manfredi, mikä tää on tää basonistikin tää varmaan kuulee, ja se oli silloin jo siihen aikaan, kun oli Kalmiston klangin, mä muistin, oli tsiikailijas tuolla tavasta, tai tuolla Natsalla kuuntelee meitä siellä, tuli ja ihan vähän vielä, että tämmönen bändi Suomessa oli. Joo. Albert Mangelsdorf, semmoista. Aha. Oli silloin. Täällä on hyvin paljon käynyt tuollaisia ihmisiä, nimenomaan Goethen. Sääli, ettei Ruottaustin kanssa ollut paljon. Muutama kävi soittaja yksistään, niin kuin Christer Wuus, sitten joku Rosengren ja tämmöisiä E-klubia aikaan kävi. Joo. Se oli taas tämän Donnerin ja Svintin, jotka oli niin kuin tuttuja. Niin heidän kautta. Joo, että niitä sitten kävi täällä. Joo. Se oli kiva. Niitä oli joku. Ja Pertti Löfgren oli semmoinen, kun meillä ei ollut vielä omaa trumpetistia, niin Pertti Löfgren oli niin meidän trumpetista Suomessa käytössä ihan jatkuvasti, kunnes tuli Markku Jansson.
Joo. Backlundin kaivossa. Niin sämmäisiä yhteistyötä hommaa sit siinä oli koko ajan pikkuhiljaa. Mutta sitten täällä kävi noita onneksi ihan aika niin paljon soittajia muita. Joka vuosi oli montakin jatskonserttia. Mm. En mä tajua, miksi niitä siihen ei ole yhtään. Ei niitä ole ollenkaan. Ei olekaan. Siis sillä lailla. Me käytiinhän me sitten kuuntelemaan Tukholmassa. Vuoden, että kolmannen muista Pöyryn kanssa mentiin, olisiko siellä joku muu mukana, niin Jyllän ja Sirkkäni reissulle ja sitten siellä oli jotain, ne piti jotain sit kurssejakin siellä. Tai he pisivät tuossakin opistoon. Semmosta käytiin ja Rasselin bändiä käytiin kuuntelemassa siellä ja mitä jotain muuta. Samalla monesti sitten kun käytiin tanssikeikoon, niin tsekkaamassa jatsit joka käy. Joo. Että. Niin, kuule 69 kauhean pettymys jatsista, Amerikan jatsista oli sellainen kuin kaupunkiorkesteri oli Amerikan kiertueella. Ja mullekin oli downbeat tullut jonkun vuoden. Jaha, onpas hirveästi jatsia kaupunkia. No sitten kun me kierrettiin 2 kuukautta sitä, niin ne oli kaikki oli bluffia kuule. Ihan totta. Ne jatsklubit, niin mitä siellä sitten kun me parin kaverin kanssa innokkaasti, niin nuorena jakso vielä konstin jälkeen painaa taksilahkeen näin. Niistä oli 95% oli valetta. Ainakin sillä reissulla siihen aikaan. Siellä oli joku pienesti, joka soitti vähän plussahtavaa ja lauluja. Siinä oli se jatsi. Siinä oli se jatsi. Ehkä niin on sitten joskus kerran puussa tai... Mutta ei sattumat silleen, että niin ne oli tosi vähissä. Me oltiin hirveän pettyneitä. Tietysti New York ja muutama isompi kaupunki, niin sit niitä löytyi. Mutta sitten sen lehden mukaan siihen aikaan oli joka paikassa. Joo. Ja mainosti, se oli jotenkin. Ei me annettu periksi, joka päivä me yritettiin katsomaan sitä. Tää on nyt tää taas tänne. Tää on vähän hyppelehtiä, kyllä nyt ei ole yhtään katsonut missä tää menee. No ei ole niin vaarallista. Ei muusikon opiskelu. Ai niin tässä puhutaan miten harjoiteltiin. Niin. Kyllähän me silloin harjoiteltiin ja, tai jammattiin hirveästi. Kivan kämppä. Sieltä on muuten aika paljon. Kun löytyy nauhoituksikin vanhoja. Mutta se oli, että siellä oli jame ja ihan soittiin keskenään. Tavallaan löytyy. Niin, että se oli. Ne oli kyllä ajatuksia, mutta sitten oli tietysti ihan jotain. Ja siellä oli niitäkin. Niitäkin Joo, täällä täytyy katsoa nyt, kun täällä puhuu harjoittelusta, treenausta, liigassa opettaja merkitys. Joo, en tiedä kaikkea, ne on kaikki merkitsee jotain. Vaikuttiinko levyt, konsertit. Näitähän kaikkea siihen aikaan oli kauheasti. Matkitut tyylit. Jaha. Mm. En tiedä, tuliko sitä. Vai kehititkö mutta, omaa tyyliä? Ei, en mä mitään omaa, mutta se on semmoinen. Silloin se on vinkus vaikutteinen, vaikka mä oon kopsannutkaan, vaan se just sitä mielestä, että pojat, kesäpojat, kun mä sieltä tulin, ne alkoi mua heti puhumaan semmoiseksi, vaikka mä tein mitään sitä. Ja silleen, niin kuin, että joku pieni juttu, en mä tiedä mikä se on. Se on vähän liian hienosti sanottu tietysti. Mm. Mut kyllä silloinkin tosiaan bändit harjoiteltiin siinä puitteissa, mitä nyt siis suhteessa. Joo. Eli jammailtiin. Sitten jos oli keikka, niin sitten ihan harjoiteltiin biisiä. Mm. Että ei ihan kylmiltään. Ei. Joo. Ei kylmiltään. Ja nyt taas tämä, kun me soitetaan improvisaatioon, niin me ei taas harjoitella. Mm. Mutta kun itseksemme, sitten me mennään ja soitetaan se esitys sinne. Niin, että totta kai niin kuin ennen konserttia niin soittaa yhdessä. Ja tietysti kun meidänkin tämä trio Nova Finlandia, mikä nyt on tässä, niin käytetään myöskin sävelletty materiaalia.
ja ihan klassikkomateriaaliakin käyttää. Me niin meidän lähtee tuolta Järnefeltin kiekkolaulusta ja tuolta Itkevästä huilusta kauempaa näin, niin kuin, ja sitten on suomalaista musiikkia, mitä me hyödytään esittää. Niin sävellyksinä muutamia on pääasialta sen hetkellä tuleva. Niin sehän perustuu tietenkin siihen, että ei harjoitella, koska se menee ihan pipariksi, jos sä soittaa. Yrittää improvisoida ja on kuitenkin harjoitellut. Niin, kato ihanenhan se olisi se, että soittaisi semmoista, mitä aina semmoista pitää, koska sehän on aika mahdollista, että soittaisi sitä aina uutta. Se olisi tosi ankara. Mutta sitten on hyvä mielessä jotain uuttakin on keksimään tai joko uuden soittotavan tai ei keksi, ne unohtuu sitten saman tien, ettei niitä muista, ne menee, ei sitä tule tehty niin kuin harvemmin. Se saattaa tulla se sama sitten joskus toisenkin kerran. Niin, saattaa tulla, joo. Variaattina. Että se on nykyisin haetaan kauheasti muutakin kuin niitä originaaliääniä välejä. Tuossa oli just viime viikonloppuna tuolla Eeroaisen kanssa tuolla pohjoismaisessa improvisoinnin musiikin. Se on nyt toista kertaa, se oli Köpiksessä aikaisemmin. Se oli tuolla. Se oli myöskin Suomesta Jari Hongisto, basunisti ja Joppe Tapio. Semmoinen fonisti ja sitten Jouni Kesti, rumpali tuolta. Niin ihmisiä pantiin niin kuin näin yhteen, ettei ne ole bändillä vaan niin tosta, sit soittamaan biisejä. Niin semmoinen tavallaan efektillisysteemi, niin ne on paljon. Yritetään värittää kaikilla mahdollisilla mukana. Niin, sellaista paljon kuulee tuo maailmalla, mutta ei niin paljon täällä vielä. Täällä pitää soittaa niitä samoja muutamaa 12 ääntä, mitä sulla on, se on aika loppuksi aika vähän ja niihin värityksiä. Että se on nyt asiaan kiva nähdä tuollaisia mitenkä esimerkiksi voisi sanoa, että me ollaan vähän siinä jäljessä. Tai että meillä on yllättävää, mä olin yllättynyt, mä luulin ensin, että me ollaan edellä, kun mä olin semmoisessa 6-7 vuotta sitten takaisin Ruotsissa vähän vastaavassa, silloin mä luulin, mutta ne on mennyt siellä sitten ohi. Niillä on ollut enempi kontakteja tuonne Eurooppaan. Niin. Selvästikin. Koska täällä on puljettu paikallaan. Ja niin, ei ole ihmiset lisääntynyt. Niillä on sieltä löytyy yllättäen tosi rääkkäitä. Ja sitten semmoisia jopa tommosia vanhempiakin soittajia, jotka soitti tuollaista tavaraa. Se oli siinä mielessä yllätys. Niin sitten mä oon jo 11 vuotta sellaisessa bändissä kuin Quintet Modern. Sellainen. Siinä on eri ihmisiä. Siinä on vähän vaihtunut ollut, mutta periaatteessa siinä on nyt ollut vaan niin kuin pari englannista. Phil Waxman ja Paul Rutherford, niin kuin basunisti ja viulisti. Jaa. Englantilaisia. Sitten Paul Owens, semmoinen saksalaisrumpali. Ja Harry Sjöström, fonisti Berliinistä, joka on suomalainen. Jaa. Tämä on niin kuin aika kauan. Nyt 11 vuotta on niin kuin nimellä toiminut. Ja siinä on niin kuin joskus kerran vuodessa keikka, joskus kaksikin. Melodinen nykymusiikki yhteen, mitä se on. Se nyt ei voi. No ennen sitä sanottiin free jatsiksi, mutta ei se kyllä sitäkään ole. Että sellainen on tuollainen. Niin jos se on, että mitä mä oon ulkomailla, no sitten jotain. Ja sitten olin kerran vieraalla semmoisessa kuin King Ubu. Se on niin kuin vähän isompi bändi. Siinä oli 12 vaikka niin kuin Euroopasta. Siinä oli kaksi passoa ja kaksi lyömäsoittajia ja sitten oli pille ja hirveä kasa. Joo. Niin sellaiseen kerran pysivät vieraaksi. Ei mulla muuten sitten ollut jatsimielessä siellä niin kuin sille, että mä oon mennyt ja muita kavereita. Ollut sitten sen kummin.
mikäs on sitten sun tämän hetken tilanne, mitä sen pääasiassa teet tällä hetkellä? No, mitä no ihan tässä mä operassa on töissä ja tämä Trio Nueva systeemi, niin meidän nyt tietysti vähän vasta niin kuin pikkuhiljaa aletaan kotimaassa noteraamaan. Meillä on niin kuin täällä jopa keikkoja ja että meillä on sillä mielessä hassupäinen, että meidän suurin osa keikosta on tehty tuolla Uudenmaan Telen puolella, Tele- ja Pohjois-Amerikassa. Joo. Ketäs teitä soittaa tässä? Siinä on Paroni ja Parkunanen, Ojanen, Eero. Ja sinä? Kolme sävellä ja joo. Nythän oikeastaan tässä pitäisi olla tällä hetkellä tuolla Argentiinassa meidän peruttiin. Meillä piti olla nyt just 2 viikon kiertue. Aha. Siellä ja Chilessä, mutta sitten peruttiin, koska siellä tuli niin paljon, että ei ollut varmoja. Esiintymisiä? Varmoja, joo. Oli vaan 2 varmaa ekalle viikolla, että ei nyt voi lähteä lomamatkalle, paremmin oli jotain tärkeämpääkin tekemistä. Joo. Mutta ne yhteensä, niin meidän keikat tosiaan vielä aika paljon kallaa sinne päin, mitä täällä kotimaassa on ollut. Ei ole vielä tasa. Mutta kohta ensi vuonna voi jo olla ehkä tasa, en tiedä. muutama keikka nyt tänä kesänä. No tuon ranskalaisen systeemin kanssa. Joo. Ja sitten meillä on ihan omia konsepteja pari noissa musiikkifestivaaleilla. Puntit lähestyy kohta tasa. Mutta jos me taas ensi vuonna mennään sinne, niin me siirrettiin tuota kiertotetta, niin pariksi viikkoa, niin sitten se taas kallistuu sitten. Sille puolelle vaan. Joo. Ja nyt tänä vuonna mahdollisesti myöskin pitäisi olla, me yritetään semmoista, kun tämä juhlavuosi, niin viedä niin, että me myöskin tehtäisiin, improvisoitaisiin musiikki, mykkäfilmin ääni. Ahaa. Tehtäisiin. Me ollaan Ojasen kanssa tehty 200 saakkaan festivaaleja. Ihmiset oli ihan tosi innoissa, että jumala kun oli mahtavaa. Pari esitystä tuolla Janakkalassa jossakin kamarifestivaaleja. Ja otettiin tämmöistä, että se voi olla, että sen kanssa reissataan sitten kyllä sitten. Sitä toi Amerikan kulttuuri, mikä se päällikkö nyt sieltä lähetystä innostui kauheasti, että hän halusi semmoista sinne. Kun se kysyi ensin meidän trioa vaan, että tultaisiko me joskus Amerikkaan. Ja jos tulisi tälle, tämä 80-vuotisivuonna vuosi kun on, niin sitten sen nimissä. Joo. Ja leffat nimittäin mykkäleffat vuodelle 22 ja 3, niin ne on niin kuin aika melkein tuohon kuin tämä Suomi. Niin. Ja sitten taas ihan tuore musiikki sillä, että kyllä se on aika reissu. Kyllä. Sitten se kallistuu taas, jos me sinne lähdetään reissuun, mutta ei se haittaa. Joo. Täällä kysytään, mitä sitä on. No joo. Keikan palautteita ja... No ne tuossa nyt tulikin esille. No kyllä, tavallaan ei nyt missään kyllä heitetty kauheasti. Se on musta kerran Paroni maksun kolme ihmistä kruuvista ulos, kun puhuttiin Mal Wardenin kanssa siellä keikalla. Se olikin joku semmoinen Dixieland päivä. Tuli Dixie jengiä ja kauhean pulina siellä pöydässä. Oli passosoolo, mulla oli se helposti. Menin sinne pöytään, maksoin ne pihalle. Sitten tuli, joo, ne valitti jotain, kun ei täällä ole täällä. No, se löi niille rahat pöytään ja niin se lähti kävelemään pihalle. Mutta ei käynyt tavallaan ollut palaute, mutta se oli palaute, mutta se oli tämmöinen. Mut Suomessa on vähän tapanettiin ihan kauheasti. Klubeista tulee kunnioita. Tai kuunnella vaan sitten niin kukaan. Ehkä liian halvat lipuhinnat sitten, että ihmisillä on varaa maksaa ja tulla sinne puhumaan vielä. Ehkä, en tiedä, omituista. Joo. Omituista kyllä. Mutta esimerkiksi Village Vanguardissa et saa edes kävellä, sun pitää istua. Se lähde kattelee ja tulee sanomaan sulle. Pysyis paikallasi. Niin, kun mä lähdin viime siellä reissulla, niin käytiin ja mä käyn kattelee, että vanhaa valokuvia hetkinen, niistä niin taas et tuli sanomaan. Tarjoin, että voisitko mennä paikalle istumaan. Se oli aika hiljaa, että ääntä kuuluu mitään, mutta jotenkin niin se häiritsee ihmisiä.
Joo. Et se on siellä... vähän jo ylivahtimista. No on tietysti joo, mutta... Jotenkin. Ei se nyt ihan sellaista kumminkaan. No ei, semmoinen kohteliaisuus. Kohteliaisuus niin, että... Just se jatsikin voi kuulla, että se ei ihan tänne. Koska tämä on peruskuunteleva, menee se sitten muun. Joo. No niin, tähän onkin sitten... Tämä nauhokin päättyy tässä ihan kohta, niin kato nyt. Joo. Elikkä kiitoksia näistä muisteluista ja... Kiitos. Tämä on sitten niin kuin muistelua, että tämä tee paljon näitä tällaisia tehdä. Tässä on nimittäin, mä olen niin kauheasti tehnyt näitä, että en ole mahtunut kuule sun tohon... tohon nauhalle tätä. Me ollaan nyt puolesvälistä tämän sun mukaan. Mutta ei kai niitä tarvitse ihmisten tietää, vai mihin tämä tulee? Silti tässä on vielä hämäriä, mutta kumminkin, että olisi niin kuin näitä muutamia. No joo, jatketaan nyt toukokuun puolella tätä Teppo Hauta-ahon 14.4. pidettyä haastattelua, että nyt on 5.5. Ja olit sitä mieltä, että unohtui paljon kertomatta. Joo, niinhän tässä unohtui. Nyt mä en muista mitä kaikkea siellä, mutta eikä se mitään. Ei. Jos tulee samoja uudestaan, niin sääpä sanoo taas, mitä sillä on väliä. Mitä sillä on väliä, joo? Niin, mä luulen, että siellä oli puhetta näistä, on ollut kaikki pöörikvartit ja montreit ja kalmistonklangit, tuhekvartit. Joo, ne tuli siellä esiin. Joo, Junnun trio luultavasti. No, mä tässä nyt yritän järkkää vähän siinä, missä niin oli niin sinne järjestyksessä suunnilleen. Joo. Niin mä muistin, että Junnun trio tosiaan Eetun kanssa, sekin saattaa olla siellä, mutta että sen kanssa tehtiin koulukonsertteja. Siitä oli semmoinen ihan pieni maininta vaan, mutta... Joo, se toimi ja sitten sen puitteissa sit oli aina oli kaiken maailman muuta. Musta just oli jotain näitä, joka soitti intialaista pilliä, Charlie Mariano muun muassa ja mitä kaikki vieraat täällä kävi, että silloin näiden yhteydessä joutui. Mutta sitten oli semmoinen kuin Mark Levin soi, mitä mä en muistanut, semmoinen, mikä kanssa tehtiin ihan levykin. Mark Levin, semmoinen amerikkalainen. Multiintymästä. Siinä oli Kari Tää Paroni ja Reiskalainen mukana sitten vielä semmoinen. Sillä tehtiin aika paljon rundeja Suomessa silloin. 74. Joo. Ja siihen liittyy sitten se Mal Waldron, että hän myöskin tuli, Mark Levin ja Mal Waldron oli semmoinen bändi. Meillä oli joskus Paroni ja Reiska. Ja Waldron oli sitten erikseen muutama kerran, että meni siinä. Mutta toi 70-luku, mun 70-luku tarkoittaa, että numero alkaa 70. Eikö yleensä tarkoittaa ihmiset, että 6 alkaa niin kuin edellinen vuosi? Ihmiset on 70-luku, 65 on 70-lukua kuulemma. Ai jaha, ei mun käsityksen mukaan. Mulla on musta puhua monet, mutta en mä tiedä. Niin, se on mun mielestä niin vuodesta 70 vuoteen 79 on 70-luku. Niin 70-luvulla mulla on niin paljon tuollaista niin tavallaan kamaria ja klassis-solo-juttuja niin paljon silloin, että noita bändejä loppujen lopuksi ilmeisesti, varsinaisesti bändejä oli vähän. Mutta siinä aikana mä kumminkin, sellaista tämä unohtui, että mä niinku sävelsin, yritin yhdistää jatsia ja konsertimusiikkia. Mulla on, semmoista. On 3 sävellystä. Joo. On siihen aikaan tehty Finlandia-talon valmistui sävelyskilpailu. Oli sellainen aika isokin konsertto. Konsertto jazzbändille ja orkesterille. Ja Panulla sanoi, että ajaa, jos mä olisin laittanut sen 5. sarjaan, niin se olisi voittanut, mutta mun mielestä se ei ollut 5. jazz, että se oli niin kuin vakava. Joo. Vakavasti just otettava asia. Että, kyllä. Että sen takia sitä se Panulla sanoi, että siellä se olisi ilman muuta voittanut. Että siellä voit semmoinen rautavara, niin kuin bluesi tai mikä se mahtoi olla. Se oli vähän niin kuin bluesia semmoinen. Mutta tämä on noin 40 minuutin biisi. Kolmeosainen iso, mikä on soittamatta toistaiseksi. Että kyllä siitä pari osaa aikanaan laboratorioitiin. Siinä on Panulla piti laboratorioita, että kokeiltiin. Ja viimeinen osa se on tsekkaa, mutta kyllä mun näitä jämiä on nauhaa näitä harjoituksia. Elikkä sellainen oli sitten 74 vielä, että tein toisen. Tampereella esitettiin nimenomaan just tää Junnu Eetu, meidän trio, mutta siinä oli mukana vielä toi Koskisen Mikä tämmöisellä kvartetilla.
Ja siellä se sai sitten, Raiskinen oli johti kapelimasta, niin se antoi sille nimen. Sillä ei ollut nimeäkään mulla, ja sitten se oli vaan näin, niin se antoi nimen, että konsertto Tuohiklangille, ei kun Tuohikvartetille, ei kun Tuohiklangille, joo, jostain syystä. Niin, niin kuin meidän Kalmiston Klangin levynimi tuli Tuohiklangille. Joo, siitä hän antoi se jotenkin. Joo. Niin hän antoi sille biisille nimenkin, että semmoinen Tampereella oli. Ja sitten oli vielä lisäksi sellainen sävelletty niin kuin etuvartta solobiisi orkesteri ja yleisönsoittaja solisti homma, että näitä tuli kolme tehtyä tällaista iso mitä mä kauheasti niin, että yritin yhdistää niin kuin tällaisessa modernimmassa tyylissä. Se on helpompi ehkä yhdistää kuin tuossa swing- tai bebop-tyylissä, koska sitten siinä on tuo rytminen ongelma, joka on hirveän vaikea siinä saada yhdistymään meinaa klassisessa sitä swing-rytmiä. Se on täysin mahdotonta tässä toisessa systeemissä, rubaatto ja vapaamossa, niin siinä ei ole mitään ongelmaa mun mielestä. Siinä on vaan ainoastaan volyymipalasit, jotka on taas ihan taas muuta. Ne ei ole sillä lailla niin vaikeita asioita kuin tuo rytminen juttu. Semmoinen homma oli silloin ja koko aika ollut tässä, että olen niinku yrittänyt kamarimusiikki, jotain biisejä myöskin niinku kamarimusiikki myöskin yhdistää sille, että niinku improvisaation mukana. Mut sit sellaisia bändejä, mitä tuossa oli, Imusta oli varmaan puhetta, mut meillä oli ihan tämmösiä Imu-orkesteri, se oli improvisoidun musiikin yhdistys täällä Esassa, meillä oli. En muista, että tuommoista ei tullut. Tuohon aikaan siinä oli Pöyry, se loppui silloin Pöyryn kuolemaan, sitä isompana bändinä toimi, sitten se toimi pienenä sakkeena. Sakkeena se on niinku tämmöinen vastakohta tulee Umolle tavallaan. Vähän niinku Umo noussut, että se soitti johonkin silloin vähän niinku radion tanssiorkesterin pohjalta. Mut silloin oli ihan tämmöinenkin vakava yhtiö, kun Serious Music Quartet, mikä meillä oli muutamia vuosia Paroni, Mirtsa, Judo ja Ylo Vasamajami. Ja sitten joskus oli Mike Koskinen mukana, että se oli kvintetti silloin. Ja siltä ajalta puuttui Mirtsa Stanin kvintetti, mikä touhu aika paljon, kun, siis 80-luvulla nyt on lakaistunut. Joo. Ja sitten oli Kalmiston Kvartettikin, se on sama kuin tämä Sirius, mutta Mirtsan tilalla Servillä, sekin soitti aika. Ja se toimii vieläkin, se on aina silloin tällöin. ja Hietasen kanssa duo meillä oli. Joo, siitä sen mainitsit. Se varmaan oli jo. Joo, se oli kyllä. Ja silloin jo, sitten ajataan nämä Quintet Modern ja sitten Braxton ja se 80-luku, että ne siellä varmaan tuli mieleen. Mutta sellainen sitten unohtui, että 60-luvun lopullahan me myöskin oli sellainen yksi bändi, mikä sitten meni edustaa Varsovaa. Piti olla Peetman, Backlund, Hietanen, Rosnell, Kalmisto ja Peetman myöstyi koneesta. Kapellimestari ei ollut, eli meillä oli sitten kvartettikeikka. Se oli joskus 69-luvulla tämmöinen Suomen edustus, meni vähän surkeaksi. Festivaalit? Vai oliko siellä joku kilpailu? Se oli festivaali Varsovassa. Että silleen. Sitten niin Braxtonia oli siellä sen vuoden lopulla ja sitten kun oli Pöyryn kuolemasta 10 vuotta syntymäpäiväjuhlat, niin siellä tämä Ertsin kanssa löydettiin toisen, eli alkoi puolet Pöyryn kvartetista silloin, eli 90. Eikä tästä se on oltava ollut, koska... Ja sitten sen jälkeen on ollut hyvin tärkeä bändi Töölön Passo Trio. Se niin kuin tavallaan bändi, että joka puuttuu tästä mitäs hommasta. Tyyliä musiikkia tämän Passotrion kanssa? No se on tällaista. Improvisoitua. Joo, no biisiä. Meillä on suomalaista musaa, siis Heikki Virtanen ja Erik Siikasaari. Ja sinä. Asuttiin kaikki Töölössä ja sitten minulla on sille nimen Töölön Passotrio. Oltiin kaikki Töölön poikia. Ja Trio Nuova Finlandia siellä varmaan mainittu. Ja joo, sen sä mainitsit. Sitten Suomi-Saksa kvartetti on semmoinen nyt, joka on tässä ollut jonkin ajan tapetilla. Nyt uudestaan nyt vai?
kun sä puhuit tuolla niin, aikaisemmin. Niin se on se vanha, joo, se on vanha, se on 70-luvulla. Nyt sulla on uudestaan. Nyt on tämmönen ihan toinen, joka nyt pari vuotta sitten Tampereella oli joka kerta. Joo. Tampere, että se toiminta, mä oon kanssa sellaista, nyt vasta varsinaisesti tänä vuonna meillä on pitempiä rumpia sen kanssa sitten syksymällä, että semmoinen, semmoiset ajankohtaiset. No sitten on tämä vähän Cecil Taylor on muutama vuoden kuulemma jo metsästänyt, sanoi toi Harri, että se haluaisi, ja nyt sitten ilmeisesti syksyllä mä joudun sinne bändin keikolle tänä syksynä. Se on kuullut jotain nauhoja ja se on ollut sanonut, että hän haluaisi tuon Pasitin bändin. Aha. Joo, mutta että he vaan kertoi siitä, että jahan no, katsotaan milloin sitten saa. Tänä syksynä. Joo. Ilmeisesti on eka rumpi. Joo, tuossa sä mainitsit tuolla aikaisemmalla nauhalla, että sä oot niin kuitenkin sä oot oopperassa vakituisesti työssä. Että oopperassa mä oon joo, kylläkin. Soitat tavallaan virkamiehen. Niin, soitat kontrabassoa siellä. Joo, kyllä. No sehän kuitenkin sitoo varmaan aika paljon sitten näihin keikkailuihin, sä oot varsinkin jos ulkomaille haluaa mennä. Kyllä se sitoo jo, että se on vähän tällaista. Harrastuspuolella menee silleen, että pitää maksaa, että pääsee pois ja kyllä se hommat sitten sijainen. Niin, että kyllä se tää sellaista, mutta on vaan paljon kalliimpi harrastus. Se on aina sanonut sellaista ihmistä, että tuo on joku syvämeren kalastus tai tämmöinen sukellus. Niin se on kalliimpi harrastus vielä. Joo, eikä sillä musiikkiharrastus, että aina näissä kaikissa reissuissa tietysti. Mutta ei se mitään. Ja eikö näistä kuitenkin näistä reissukeikoistakin sentään makseta jotain? Että no joo, joskus sitten vaan jää jotain, niin kyllä se nähdään sellaista. Mutta eikö se matkailu avara, kato. Joo. Aina kokemus lisää ja varmaan sitten aina pitäisi kuulua sitten siinä musiikissa seuraavassa, mitä sä teet. Niin, että se vaikuttaa sillä tavalla siihen niin, kokonaisuuteen. Niin, kyllä se muistaa, että täytyy sellaisena auttaa, että se on kaikki niin kuin, että joka päivä opittava uutta lisää. Joo. Sen puoleen se on niin kuin. Joo, no miten nyt vielä ihan kun tuli tästä maksamisesta kysyssä. Tuolla aikaisemmalla nauhalla kerroit semmoista, että monta kertaa jatskeikkoja joutuu ihan viinapalkalla soittamaan, mutta niin. Onko nyt muuttunut, että siis noita jatskeikkoja, niistä maksetaan sitten? Niin, kyllähän niistä kai nyt jo maksetaan tietysti jo. Tietysti vähän hinnat on aina sitten kuka kehtaa sen mukaan, että kai ne on ihan jees, jos niitä vai jollakin on, niin aika hyvinhän se on silloin myös muuttunut. Mutta eihän se ennen tosiaan, se oli ihan vakio, että ei siellä silloin kaikki oli pelkkä viinapalkka. Joo. Vielä 70. Niin joo, 70. Taisi olla E-klubille tuli semmosia pieniä lappuja, että siellä jotain oli myöskin muutama markka, mutta siellä oli ne viinipullot sitten kumminkin sellainen pääpalkka. Joo. Se oli ensimmäinen oikeastaan se E-klubi, joka semmoista teki silloin tää. Joo, että sieltä otettiin pikkusen maksasti. Joo, ja siinä se toisaalta, että se määritin sitä kantokorven nipaa, joka sitä veti, on kuulemma kuollut. Määritin kauheasti aikanaan, hän ei saanut sellaista huomiota, mitä hänelle olisi kuulunut tästäkin. Mitä hän paljon vaikutti tähän asiaan, tähän niin kuin, tähän jatsin eteen, koska hän järjesti sitten E-klubin nimissä, niin me pyörittiin siis paljon soittaa just näissä tässä lähellä pikkukaupungissa. Ja muissa ravintoloissa vai? No ei ravintoloissa, mutta niin Helsingistä poispäin vietiin ja ihan kun vankilaa myöten Keravan nuorisovankilassa ja sitten mikäs tässä Örkässä on ollut. Mutta ei jostain syystä, niin mä muutaman kerran yritin konttista hätistellä, etteikö sä vois haastatella radiossa. Niin. Se on kumminkin ollut hirveän tärkeä tyyppi ja oli tosi. Niin mä en sitten tiennyt, että hän oli jo kuollut. Mutta siinä aikana vielä, kun mä ensin ekoja kertaa yritin hätistä, että pitäisi yrittää antaa jotain arvostusta sitten, mitä ihminen on tehnyt, jos on mahdollista. Niin ei sitten niinku
ottanut asiakseen. Ja sitten nyt se on myöhäistä, että se on. Niilon kantokorpi oli kyllä aika tärkeä linkki. Joo. Siellä vaiheessa, kun lähdettiin justiin noista. Siellä 60-luvun lopulla. Se oli aika monta vuotta siellä klubi ja siellä oli ihan vieraat. Ne, niin kuin, ne maksoivat meitä. Siellä kävi tota, ihan hyvin soittajia. En muista mitä kaikkea siellä tyyppiä sitten kävi, mutta kumminkin oli paljon. Et niitä tietysti niihin käytti rahaa, mutta ei suomalaisia tietenkään silloin. Joo. No sulla on kuitenkin koko sun soittajan muusikon urassa aikana niin työllisyys on ollut hyvä. On, mulla on ollut kyllä ja mulla on ollut tavallaan liikaa työtä. Niin. Et ihan siitä lähtien kun rupesit soittamaan. No ei nyt sieltä, mutta vasta sitten... Kun päätit ihan ammatiksessa. Joo, sitten tuolla... No niin, kun filharmonisysteemin jälkeen, niin sitä sitten tavallaan ollut. Ei mulla sille voinut valita ainoastaan, että olisi niinku... Voisi me jatkin tietysti enemmän soittanut. Mielelläni. Niin. Se olisi ollut. Joo, mutta se ei välttämättä elätä Suomessa, niin kuin aina sanottu. Ei se elätäkään, joo, mutta sen takia mulla ei ole sinne missä ohjelmaa. Mulla on toi hyvä Liksanen, siellä on erittäin hyvä duuni, jos ajatellaan niin kuin melkein yhtä hyvä palkka kuin jossakin umon soittajille. Jotka siellä on niin kuin tavallaan äänijohtaja, mä en, tai olihan mä varaa äänijohtaja, mutta kumminkin, että mä en ole mikään niin kuin ihan ykkössoittaja. Kyllä tässä hommia on aivan. Ja tuntuu ihan jatkossakin riittävästi. Joo, kyllä. He työt tekevät loput tietenkin. Joo. Et ei sitä millään jaksaisi vetää pelkästään sitä uppua, mitä tuolla oppilas vietää siihen kuolissa. Joo, no vieläkö sulla on sitten jotain mielessä? Ei tässä mitään, nyt mä luulen, että josko tää nyt suunnilleen sit semmonen, mistä ihmiset sitten jotain saisi, jos nyt haluu nuuskiin, niin suunnilleen nyt on kerrottu. Kengän numerokin tuli siellä alussa, että sanottu muistaakseni. No en ihan muista sitä, oliko sitä, mutta... Joo, onhan mä tietysti sitten just tämmösiä harrastuksia, tai tavallaan se kuuluu, mä oon trimmannut kyllä passoja. Aha, joo. Melkein kaikki passot. Tai ei melkein kaikki, mutta kumminkin aika paljon, niin olen laittanut kaikki omat. Mä oon tietysti tunnut tässä aika, millähän mä aloitin silleen niitä Väsähevonin piipposilla tavallaan opissakin aika pitkään siellä, mitä ei aina ole, mitä pitää tehdä. Mitä mä siellä varsinaisesti sanoin, että niin korjaa, mutta trimmaa noin laittaa niin kuin tällaisia hyvään soittokuntoon niin kuin tämmöistä herkistämistä niin kavereille. Se on ollut sellainen vähän niin kuin sivuraide. Joo, no, mutta ihan musiikkiin liittyvä. Kyllä, se liittyy jo tunteeseen. Tietää soittamista kautta. Joo. Myöskin, että sitäkin tuli vähän nuskittua. No joo, eiköhän tässä nyt sitten tällä kertaa. No joo. Okei, kiitos uudemman kerran. No kiitos.